Eli aivan loistavaa päivää. Nyt mä teen tämmöisen haasteen, eli 24 tuntia omassa huoneessa. Teen vähän temppuja tuohon kasaan. Nähdään siinä. Mä keksin tämmösen idean. Eli mä... Tää on vähän trampa. Mä hyppään siitä tohon. Nyt mä katon eka näette sitä hyvin. Okei, nyt näette ihan okosti. Otan nyt nopeutetun video. No niin. Taputtakaa vaan mulle. Tämä oli niin erittäin hieno esitys, että mä olisin kuollut. Taputtakaa nyt. Kiitos. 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 Nyt on ilta. Nyt kello on varmaan 9. Mä en saa unta. Ja mä en saa nukkua tässä challengeissa. Ja kyllä mä saan, mutta mä haluan vielä. Mä alan nukkua ehkä 4:00, vähän sitten 4:00. No niin, nyt aamu mä en pystynytkään. Kun mä nukahdin varmaan 2 tunnin päästä. Tai 3 tunnin päästä. Mulla on kello. Kello on 10:00. Ja tää vlogi loppuu 6:00 illalla. Mä teen nyt jotain. Vähän päivittelen vähän väliin nähdään sitten. Ja nyt mä en jaksa enää laittaa mitään. Jaksa enää kauheasti editoida. Ja mä testaan tämmöstä taktiikkaa. Two hours later.
Siis mä väsyttää aivan sairaasti, kello varmaan 4:30. Joo, kerroin just 4:30. Niin. Nää on sit, kun mä lopetan tän. Kiitos, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi videossa. Morjens! Mä alas nukkuu.